Me ollaan täällä Äiti-Suomen lanteilla, vähän syrjässä kaikesta muusta maailmasta. Ja sen tähden me ollaan siulle ja siun vieraille suunniteltu erilaisia reittejä. Meillä on kartta Pohjois-Karjalasta. Ja täältä löytyy kauniita maisemia, ortodoksisia perinteitä ja karjalaisuutta. Omatoimimatkalaiset voivat seurata reittejä ihan omaa mielensä mukaan, tai siihen voit viiä heidät paikan päällä. Ja aina pitää muistaa syyvä. Ja niinpä me ollaan koottu tänne kartan toiselle puolelle joukkia erilaisia herkullisia vierailukohteita. Reittilöitä on paljon, ja niistä lisää tietoa löytyy myös viiakarelia.fi-sivustolta.